kaikki, ja nyt kun tää aamu aika sarastaa, kun äsken mä heräsin ja nyt me tultiin tänne ulos. Niin mä nyt kuvaan pikkasen ulkovideoita, että voitte tykätä videosta ja tilata kanavan, mutta en pakota. Heippa! Mä kuvaan nyt äsken kohta videota. Me nyt ajetaan rattailla. Kauhean hyvin mun ääntä. Rattaissa kyydissä. Menin tällaiselle alueelle. Joo. Toivoisin, että tykkäisitte tästä videosta. Täällä paistaa tosi hyvin aurinko. Mä en voi mennä tuonne leikkimään, kun se on semmonen iso koira, mutta mä menen kohta hiekkalaatikolle. Niin voitte nähdä sitten. Nyt haetaan hiekkaleiluja. Täällä on tommonen valtava juttu näitä hiekkaleiluja. Olen jäänyt valittiin. Nyt ajetaan sinne hiekkalaatikolle. Niin äsken vapautui se leikkipaikka ja tuossa on se mun hiekkajuttu. Mä pääsin nyt tänne hiekkajuttuun, niin nyt mä leikin. Niin, älä nyt vähän auttaa mua laittamaan näitä juttuja. Joo. Samalla kun mä teen tätä hiekkakakkua, mä voisin kertoa mitä huomenna tapahtuu. Kun me mennään mummolle. Sitten me päästään sinne navettapaikkaan. Mä tiedän, että se ei kyllä varmaan tuu videota, mutta niin. Joo. Tulee hyvä kakku. Jee, mä onnistuin. Ei se kuin hirveästi näy, mutta se on tuossa. Sitten rikotaan se. Sitä ei enää oo. Mä nyt menen sinne leikkipaikkaan, missä Keinu on. Niin, mä menen Keinu. Ottaa mut nyt ylös. Ja mä kiipeen ihan miten mä kyllä osaan kiivetä. Me jätetään nuo hiekkalelut hetkeksi tänne, kun tää on niinku meidän oma piha, niin ei kukaan nyt voi ottaa. Niin me nyt lähdetään Keinumaan. Tuolla on se Keinu. Se ei kyllä näy silleen hyvin. Nyt mun rattaat nostetaan siihen. Niin, noin. Nyt mä keinun. Hui! Hui! Apua, tää menee niin kovaa. Voi ei, mie kotipun. Jee. Ui. Nyt te pääsitte mukaan kuva Keinu. Vai ei, nyt se lähti irti se Keinu se kohta. Ei se haittaa. Ui, älä nyt pysäytä. Mä en jaksa enää Keinua, niin mä kohta lähden johonkin eri paikkaan. Se kamera on siihen puhui. Eli kiitti kun te katsoitte tätä videon ja kello on nyt kohta 9 ja mulla on nukkumaan menoaika. Niin. Öitä.
mitä nyt? Ehkä tuolla näkyy vielä ilta-aurinkoa tai jotain. Mutta kiitti kun katsoit videon ja nähdään ensi videossa.